Ja moro, tässä oli Ilpan pakka, oma pakka. Se voi näyttää omat kortit nyt. Elikkä Philip Lam, aika hyvä. Ja Renato Ibarra, Cherry Palacios, Aber Aguilar ja Diego Calvo. Okay. Ja nyt Arton pakka. Siis nää on ihan niinku pakko avattu jo ja se meni pieleen. Xabi Alonso, Romeu, Gavin Barinsepp Boandesges, Sakai, Joses. Ja nyt meillä on vielä katsottu muun pakkaa. No Isma, no niin. Oho, no tää on joku Mario Jääpäs. Dejan Lovren. Mikael Berli. Oi, nyt tulee joku hyvä. 470. Oi, Nigeria. Nigeria. Se Nigeria. Nigeria ei ole kyllä mun lempparimaa. Fernandes. No niin, tässä oli mun pakka ja John Moro. Salkaa moro. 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 Ja se on